Aina me puhuttiin sit Portugalista, että me nyt lähdetään sit sinne. Eikä maksa paljon. No en mä tiedä, mut 2 viikkoa. Ne on kalliita reissuja. Amanda? Ugit? Varmaan Amanda saa. Sulla on ugit. No mulla on mennyt ihan huonoa kuntoon. No, mutta sä oot käyttää niitä vielä. No miksi sä otan niitä mun vanhoja? Koska ne on isot. Hanke työpaikka sitten. Mä haluaisin uuden kännykän. Okei, okay, joo. Ja sit mulla Danielilla vielä toi haave. No, kevääks. Mopot. Mopot? Mm. Mut kuka se nostaa? Niin, pieni kysymys. Kukas maksaa mopokortit? Paljon ne maksaa? 500 per nenä. No, ei muuta kuin toivomaan.